Nyt ne lasit olisi tullut. Aloitetaan hommia. No niin, miten sujuu? Meillä on ongelmia. Minkälaisia? Meillä on palannut valomoduuli kosteuden takia, jonka seurauksena myös palannut umpiossa oleva johtosarja. Eli ei pärjätä uudella kympillä. Ei todellakaan pärjätä. Mitä moduuli maksaa? Moduuli maksaa 120 käytettynä. Voiko moduulin vaihtaa ilman umpion purkaamista? Joo, kyllä voi. Tässä on moduulin paikka ja se otetaan vaan tästä irti. Entäs johtosarja? Ei, johtosarja on umpion sisällä. Miten tämän ongelman voi välttää? Jos huomaat kosteutta umpion sisällä, toimi heti. Kuiva umpio, selitä mistä kosteus pääsee sisään, korjaa vika ennen kuin tulee isompia ongelmia. Onko meidän lasit vaihdettu? Lasit on vaihdettu ja tältä näyttää lopputulos.